Moro vaan kaikille, taas meikäläinen on Miksu, kuten aina. Ja nyt mä haluaisin semmoisesta aiheesta puhua, kun ootteko tekin huomannut, että monet on silleen, että kun ne tutustuu tai haluaa tutustua johonkin tubettajan, ne miettii sitä tutustumasta sen videoiden perusteella. Mitä nyt niinku sanoisin tän? Niinku suoraan sanottuna vihamielisesti niinku sanottuna jotkut on silleen, että mä en halua tutustua tähän ihmiseen, koska mä en tykkää tän videoista. No, tossa on mun mielestä aika väärä kanta. Väärä kannanotto niinku tähän asiaan, koska siis aika moni YouTubaaja ei ole oikeasti niinku videoilla täsmälleen samanlainen, mitä se on oikeassa elämässä. Niinku, ei ketään voi tuomita oman harrastuksensa perusteella. Niinku, jos joku on näyttelijä, niin et saa silleen, että joo, en mä tutustu tähän ihmiseen, koska tää on näyttelijä. Niin miksi pitäisi olla silleen, että joo, en mä tutustu tähän ihmiseen, koska tää tekee YouTube-videoita ja mä en tykkää sen videoista. Niinku, mä en kato tiettyjen ihmisten YouTube-videoita, koska mä en tykkää niistä itse persoonallisesti, mutta mä voisin ihan hyvin olla heidän kaveri tai tuntea heidät niinku silleen, että ei siinä ole mitään ongelmaa, niinku, että miksi pitäisi lähteä rajoittaa sitä tutustumista sen mukaan, että joku toinen tekee videoita, mistä ei itse tykkää. Tästä itse asiassa me keskusteltiin Harmaakorvan täällä, kun me oltiin Tampereella miittaamassa, niin puhuttiin tästä aiheesta. Tätä mun mielestä sanoi oikeasti niin totta kuin ollaan voi, että ei niin kuin, ei voi ketään ihmistä määritellä sen mukaan, että se tekee videoita, niin pitää olla niin kuin määritellä se ihminen niin videoiden mukaan, koska eihän kukaan oikeasti niin kuin ole täysin 100% sitä kameralla kuin mitä on kameran takana. Kaikki ihmiset on täysin erilaisia. Ja mä ainakin mielellään tutustuu joka ikisen YouTubettajan tässä maailmassa. Ja ei kiinnosta, jos tekee vaikka semmosia hirveitä videoita, mitä itse ei kiinnosta yhtään katsoa, niin jos se jatkaa niin kuin hyvä luonteinen ihminen niin kuin oikeassa elämässä, niin mikä estää tutustumasta niin kuin samaan, että en voi tutustua, kun täällä on näin vähän tilaajia tai tämmöistä kaikki paskat. Niin kuin ihmisten pitäisi heittää ne silloin, kun puhutaan yksilöistä, niin pitää heittää sinne tää niin kuin harrastukset ja kaikki ne niin kuin sivuun. Eikä katsoa vaan niiden läpi silleen, että joo, että tää tekee tätä ja tätä, niin en mä halua tutustua tähän tai jotain takia. Totta kai se voi olla tietyille ihmisille ihan, että jos on oikeasti semmoinen, että rusinat vaan rasahtelee, kun katsoo toisen videoita, niin ehkä silloin ei halua tutustua. Mut mä en ainakaan ikinä ollut sillä kannalla, vaan mun mielestä aivan mahtavaa tutustua isiin ihmisiin, vaikka videot oli kuinka paskoja. Että, niin. Kaikilla on omat mielipiteet videoissa, mutta niiden ei pitäisi estää sitä, että ei pitäisi estää sitä niinku tutustumisprosessin etenemistä. Eli sanotaan esimerkki nyt, toivottavasti kenet mainitsee esimerkki, se ei pahastu tästä, tuskin varmaan näkeekään, mutta niinku mentaalisavuke. Mä en oikeastaan katso mentaalisavukkeen videoita yhtään, mutta mä oon sitä mieltä, että ihan täysin 100% voisin tutustua kyseiseen jätkään, niinku ei siinä mitään. Varmasti ihan hauska tyyppi, mua ei vaan innosta se video. En tiedä miksi, en osaa sanoa miksi ei innosta. Ne ei vaan silleen niinku, en mä tiedä. Kaikki videot ei mua kiinnosta ja se nyt sattuu olla yksi semmonen, mikä ei mua valitettavasti kiinnosta jostain syystä. En osaa oikein määritellä, että miksi. Mutta en mä niinku oo silleen, että ei, nää videot ei kiinnosta mua, niin en mä halua kyllä tutustukaan tähän ihmiseen. Niinku, niin. Et mielellään niinku, jos joskus tulee tilaisuus, että näen mentaalisavukkeen, niin mielellään tutustunkin kyseiseen henkilöön, mutta niin. Et en mä oikein enempää osaa oikein selittää. Tässä oli pientä taukoa mulla videoiden tekemisestä, nyt kaikki varmaan huomas, mutta ei se haittaa, I'm back again. Täällä kameran edessä. Ja niin. Tää oli vähän tämmönen lyhyempi video. Mä haluaisin päästä tän mun sisuskaluista ulos, koska tää häiritsi mua. Ja niin. Nähdään ensi videon parissa. Moikka vaan kaikki te. Vierät karvapallot siellä videon toisella puolella.